mitä tykkäätte. Lähtikö se jo? Juu. Joo. Moro. Terve. Kuka kameran takana? Moi. Discord. Heikki. Jees. Mun nimi on Joona Pikkarainen ja kuka sä oot? Mä oon Elias Mäkynen. Discordissa tunnetaan nimellä King of Babylon. King of Babylon. Nice. Me mennään kattoo, me ollaan metäs keskuspuistossa. Ei oikein mitään suunnitelmaa. Mennään tonne pusikkoon etsiä kroskiin. Justiinsa näin. Näin. Mennäänkö sitten? Let's go. Pusikkoon. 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 No Elias, kuka sä oot ja miten sä oot päätynyt tänne metsään meidän kanssa? No, mä oon tämmönen niinku kulttuurin sekatyöläinen ja yleinen maanvaiva yhteiskunnan lihassa. Mutta mä oon kehitellyt tässä tämmöstä niinku terveempää luontosuhdetta siinä, että kun yhteiskunta nyt lähtökohtaisesti pitää mua sillai jonkinlaisena syöpäläisenä, niin mä oon ajatellut sillai tasapainottaa tätä niinku herkkää balanssia sillä, että mä käyn keräilemässä roskia luonnosta osittain niinku lieventääkseni omaa eksistentiaalista ja ekologista ahdistusta, mutta sit niinku myös ihan senkin takia, että on paljon ihmisiä, joilta ei oikeastaan kiinnosta se, että mitä ne heittää luontoon. Enkä mä nyt väitä, että mä oon mitenkään muita parempi tässä, mutta se on vaan semmonen niinku yksinkertainen tapa vaikuttaa, mistä tulee hyvä fiilis. Se on hyvä tapa elää. Me löydettiin tällainen puu. Tsiikatkaa. Se on niinku kuollut puu. Kuvaatko sitä? Kuollut puu, mutta siitä rungosta on lähtenyt kasvaa uusi puu. Toi on tosi makea. Mä en ole nähnyt tollaista mitään aiemmin. Joo. It's super. Mä oon käynyt sellaisia metsäkartoituskoulutuksia, missä opetellaan tuntee eri metsätyyppejä ja lajeja, niin harmi kun nyt ei ole sitä tietoa tässä mukana, koska olisi tosi kiva kertoa. No esimerkiksi, tiedättekö te mikä tää puu on? Mä en tiedä, mä en muista. Mun pitäisi tietää, mä olen tehnyt kokeet näistäkin. Mitkä kokeet? Siis mä olin puutarhakoulussa 90-luvulla. Aha. Niin mä tehtiin semmoiset 2 koesettiä, että toinen oli oksa ja toinen oli lehtinen oksa ja piti tunnistaa, että mitä ne on, mutta en mä muista enää. Tää on kyllä hieno. Joo, mulla ei ole sillain niinku erityistä tarvetta tuntea kasveja, vaikka se on niinku itsessään kyllä arvostettava ja tämmönen niinku filosofi Tere Vadeni syntytietoon rinnastettava juttu, että jos sitä ei sillä opi ylisukupolvisesti, niin on hyvin mahdollista, että se jää vähän pintapuoliseksi se tietämys. Mutta se nyt tietysti on ihan odotettavissa, kun ei me nyt sillä eletä aktiivisesti luonnossa. Ja ihmiset, jotka niinku elävät, niin on aika sillain pieni vähemmistö. Joo. Tää on sekametsää, eikö ole? Tai niin, tätä voisi kutsua. Tässä on leppiä, nämä tunnistaa. Mitä tarkoittaa sekametsä käytännössä? Että kasvaa noin kuusta ja mäntyy ja sitten lehtipuita. Joo, okei. Joo. Kun sitten on vaikka talousmetsä, joka niinku on semmoinen hieman monokulttuuriin rinnastettava, että se puutavara on pääasiassa niinku sitten kaupalliseen tarkoitukseen, että sitä metsää kasvatetaan sillä idiksellä, että se jossakin kohtaa kaadetaan ja sitten ne puutavara myydään. Semmoistahan löytyy tosi paljon nykyään. Tiesittekö te, kuinka paljon Suomen metsistä on suojeltua metsää ja kuinka paljon on talousmetsää? Alle 1%. Suojeltua on 5%, tai 5-6% Suomen metsistä on suojeltu.
Se meni jotenkin niin, että Uudenmaan alueella se prosentti oli 5 tai 6 ja sitten koko Suomessa se oli 3 tai toisinpäin. Mä en muista kumpi. Mutta sitten kaupunkialueet on siitä hyviä, että niissä yleensä on enemmän vanhempaa metsää kuin sitten taas landella, koska halutaan pitää kaupunkilaisille virkistysmahdollisuudet. Halutaan, että meillä on hienoa metsää täällä. Joo, täällä on paljon suojeltua täällä Helsingissä. Tulee paljon sen suojelumerkkiä vastaan, kun kävelee joka paikka. On siinä vinha ironia sillain, että siellä missä on niinku enemmän jengiä, niin se on suojeltua ja sitten ei sillä, että se nyt olisi niin yksinkertaista, että kaupunki paha, maaseutu hyvä tai toisinpäin. Niinku, mutta olen tämmöisiä väittämiä kuullut näin, että maaseudulla sitten ekologinen eläminen on tietyillä tavoilla vaikeampaa, koska pitää käyttää sitten omaa autoa vaikka liikkumiseen ja ylipäätänsä toi niinku on sitten tehomaatalous siellä vahvemmin läsnä, mutta onhan nyt kaupunkikin nyt sillä lailla kiistaton roskan lähde, voisi sillä lailla kyynisesti sanoa, että yksi iso roska, mutta sitten siellä on tämmöisiä hienoja niinku paikkoja, missä niinku luonto saa monimuotoisesti elää. Joo, mä itse kasvoin tuolla Länsi-Suomessa, missä oli lähinnä talousmetsää ja ei siellä oikein niinku pusseja tai mitään muuta ollut. Että jos johonkin halusi, niin joko polkupyörällä pyytää jotain kyyti tai sitten mopoa myöhemmin. Oli niinku matkustusmetodit. Kyllä se täällä helpompaa päästä joka paikkaan. Edetään. Joo. Oi, sieniä. En tiedä mitä, mutta sieniä. Niitä ei näe kauhean usein tähän vuoden aikaan. Se on varmaan kun toi puu tossa vähän niinku delaa tai Kyllä. muotoa, niin sitä kautta pääsee ihastelemaan tätä niinku. Sienet siis hajottavat tätä aineesta ilmeisesti tai jotain sen kaltaista tehtävää tekevät. Hyönteiset ja sienet ja muut lahottajat. Mutta sienet ilmeisesti toimii myös jonkinlaisena tämmöisenä niinku kommunikaatioverkostona puiden välillä, että ne välittää sitä viestiä, että missä tarvitaan niinku ravintoaineita. Mä en tiennyt Mä tiesin vaan, että sienillä ja puilla on yhteinen tällainen maanalainen, mikä sanoit, juuresverkosto. Tällainen. Niin, siis voi ajatella, että sienet on kun rihmasto, kun niin. aivoista kulkee synapsi, että ai hellaan koskeminen sattuu tai niin kuin viesti lähtee, niin tietyllä tapaa se niin kuin sienirihmasto on myös tämmöinen niin kuin viestinviejä. Mutta se on kyllä, en mä tiedä kuinka niin kuin vahvasti tämä asia on niin kuin sillain tieteilijöiden ymmärryksessä, että mitä kaikkea siinä tapahtuu, mutta tämän permakulttuuri vai mikä tämmöinen luonnon monimuotoisuus pyrinnöissä, niin just noissa talousmetsissä sit se niinku sienilajisto ynnä muu monimuotoisuus kärsii juurikin siitä, että se on niin hauras tai tämmöinen niinku monipuolinen niinku koktaili, että mitä kaikkea metsä tarvii voidakseen hyvin. Mutta tää jotenkin pärisyttää aina itseä kyllä, niin kun löytää tommosen puun, mikä on niin biohajoamisvaiheessa ja vaikka askeltaa sen päältä ja sitten se hajoaa ja sieltä alkaakin löytyy muurahaisia vaikka kuinka ja tässäkin vähän jotain. Tässä miltä tää tuntuu tää on ton puun niinku sisältä. Se tuntuu sellaiselta pumpulilta. Se on homeessa. Jep. Se on makeen tuntunen. Joo. Täällä on kyllä paljon tätä hajoavaa puuta. Ne jättää ne yleensä tänne. Jep. Mutta nykyään se on vähän esimerkiksi Stansvikissa on, mä en tiedä, oletteko te kumpikaan kuullut siitä, mutta Stansvikissa on metsä, joka on joltain osin tai jostain alueelta
jopa 400 tai yli 400 vuotta vanhaa metsää ja nyt sitä metsää hakataan teiden ja asuinalueiden tieltä. Niin siellä on ollut keskustelua tästä. Et tähän asti, mä en ole varma, että miten se menee, että puita on niinku jätetty. Se kai on vähän niinku riippuu aina tilanteesta, että milloin puita jätetään metsään, milloin ei, mutta sehän olisi tietysti sehän on sen metsän ekosysteemille tosi tärkeää, että puu kuolee ja se kaatuu, niin se saa kuolla siinä ikään kuin rauhassa eikä niitä turhaan kerätä pois. Niin nyt Stansvikissa hakataan sitä metsää, niin on ollut keskustelua siitä, että pitääkö niitä puita viedä sieltä pois vai ei. Ainakin osa niistä puista pitäisi kaiketi sinne jättää, mutta niitäkin on kai kerätty sieltä aika paljon pois, niin sehän myös sit osaltaan köyhdyttää sitä ekosysteemiä siellä. Mutta sitten vielä jatkoksi, että toisaalta mä en tiedä, että onko myöskään metsälle, että jos kuvitellaan vanha metsä, jos yhtäkkiä niin kun lähtee hirveä kasa puita pois, niin mitä sille metsälle tekee se, että sinne jää ihan hirveä kasa puita tai puiden runkoja? Että osaako se metsä ikään kuin hyödyttää sen kaiken niin kuin materiaalin tai aineksen, mikä niin siitä valtavasta puumassasta tulee, koska se ei ole kuitenkaan myöskään varmaan kauhean tavallista sille metsälle, että yhtäkkiä siellä on hirveä kasa puita. Mutta kyllä mun niin kuin intuitio sanoo, että se varmaan kyllä se metsä sen hoitaa. Ja myrskytapaukset Suomessa voi olla sellaisia, mitä sillä ei voi käydä, kun metsäpalossa ne palaa, mutta en mä mitään muita tilanteita tiedä, missä ne voisi kaatua paljon puita. Mutta kai ne siitä palautuu pikkuhiljaa. Niin, pitäisi olla joku metsätieteilijä tässä nyt sitä perkaamassa, mutta kyllähän nyt luonto sillain kykenee sen tarpeeksi pitkällä aikajänteellä tavalla tai toisella hyödyntämään. Joskin voi olla, että se on vähän semmoinen shot in the dark -tyyppinen tilanne, että eihän nyt kaikki ekosysteemit niin kuin luonnon tilassakaan selviä, koska tämä niin kuin maapallo kuitenkin on jonkinlaisessa tämmöisessä niin kuin käymistilassa sen suhteen, että mitä nyt vaikka tai nyt oli muistaakseni Sisiliassa just purkautu tulivuori, niin kuin, siis ei sillä mitenkään järin vaarallisesti, mutta sylki vähän laavaa ilmaan, niin semmonenhan nyt tietysti tuhoaa eräänlaisen ekosysteemin, mutta sitten on taas niin kuin se tuliperäinen maa on taas niin kuin hyvä kasvualusta pitkällä aikajänteellä. Ja jos vaikka kaskiviljelyä ajattelee, niin muistaakseni Länsi-Suomessa oli tämmöinen keissi, mistä Yle uutisoi vuosi tai pari sitten, että on niin kuin kaskettua metsää annettu, niin kuin seurattu 30 vuotta, että mitä tapahtuu sitten, kun se on annettu palaa. Niin se metsä on sitten toipunut ja siellä on ollut tiettyjä hyönteislajeja, jotka on sitten sen maaperän kannalta ollut hyödyllisiä. Et jotain tämmöisiä niin takaisinkytkentöjä luonnosta löytyy, niin kuin, koska se nyt on väistämätöntä, että metsäpaloja syttyy. Niin jos tätä nyt ajattelee jotenkin sillä itseään ylläpitävänä järjestelmänä, niin ei se nyt ole mikään game over. Varmaan se, että ne tukit siellä lojuu. Mutta just se, että miten se aine sitten saadaan kiertoon ja niin kuin mitä eliölajeja se hyödyttää, niin on oma kysymyksensä. Mutta sitähän nyt jos evoluutiota ajattelee sillä sokeana prosessina, niin ei se niin kuin sillä välitä siitä, että ketä se nyt hyödyttää ja kuka siitä selviää. Mutta toisille se on tommoset muutokset ja äkkimuutokset on niin kuin pahempi juttu kuin toisille eliöille. Tässä on nyt jotain sellaista tarinallista, kun videokuvausta tapahtuu ympäri tätä kaunista ympäristöä ja
puhe taustalla. Mm. Mennään eteenpäin. Mut sit mulle tulee tosta heti ekana mieleen esimerkiksi ilmastonmuutoksen johdosta aiheutuneet maastopalot, joita nyt alkaa maapallolla olemaan aika lailla, niin miten tää suhteutuu sit siihen? Et kyllähän silloinkin se luonto palautuu, mutta sit kun enenevissä määrin, tai et jotenkin, miten sen sanois, niitä maastopaloja alkaa olemaan enemmän kuin mihin ollaan totuttu tai mihin luonto on ehkä tottunut. Niin sellainen asia minua mietityttää. Eittämättä se on niinku ihmisyhteisöjen ja monien eläinlajien kannalta niinku haitallista touhua. Koska se kuitenkin, niinku jos ajattelee vaikka sitä, että miten meidän eläminen, niinku, jos nyt ei lasketa jotain ehkä syntetisoitavissa olevia niinku ravintoaineita, niin kuitenkin sitä eletään maasta. Ja niinku ruoantuotanto sekä puhdas juomavesi, puhdas ilma, tommoset asiat on niinku kytköksissä siihen luonnon toimivuuteen ja uusiutuvuuteen. Niin arvatenkin se, että jos tarpeeksi lyhyellä aikavälillä, niin kuin nyt näyttäisi teollisen vallankumouksen myötä, että tämmöinen niin kuin luontokato on lisääntynyt, niin luulisin, että se tulee luomaan semmoisen pullonkaulan, mikä tuhoaa kokonaisia eläinlajeja ja mahdollisesti ihmisen siinä samalla. Että se on sitten vähän niin kuin ihmisen tai tietoisten olentojen niin kuin, mielikuvituksesta ja innovointikyvystä kiinni, että niin kuin, mitä tapahtuu. Mutta elämähän nyt sillain itseään ylläpitävänä organismina niin varmaan jollakin tavalla tulee vielä säilyttämään niin kuin elinvoimaisuutensa. Esimerkiksi tässä näin kaverin tyttöystävän koiran, jolta oltiin leikattu syöpäkasvain selästä. Ja se syöpä ei ollut uusiutunut useisiin vuosiin, mikä ei tarkoita, etteikö syöpä voisi uusiutua. Mutta mietin just niinku tulipalon tuommoista niinku näennäistä totaalisuutta siinä, että miten se vaikka tuhoaa tiettyjä asioita niinku metsässä. Niin, että miten vaikka syöpä on semmonen juttu, että mä mieltäisin sen, en mä tiedä onko se niinku mikään oikeaoppinen diagnoosi, niinku, mutta mieltäisin syövänkin niinku eläväksi olennoksi. Ei sillain tietoiseksi, mutta niinku kuitenkin itseään ylläpitäväksi ja laajenevaan pyrkiväksi. Niin sillain, jos ajattelee sitä, että niinku miten syöpä toimii, niin jos syöpää ei onnistuta tuhoamaan niinku kokonaisvaltaisesti, niin silloin se tavalla tai toisella se voi jäädä latentiksi, mutta sitten se yleensä niin kuin tarpeeksi pitkän aikavälin kanssa, kun olosuhteet on otolliset, niin alkaa taas lisääntymään ne syöpäsolut. Niin sillä mä mietin sitä, että ellei se ole niin kuin tosiaan totaalinen tuho, mitä se niin kuin tulipalo aiheuttaa, niin luulen, että se kyllä tulee sit poikimaan sitä uutta elämää, vaikka nyt vähän toistankin itseäni. Mutta sikäli niin kun vaikka jos ajattelee noita paikkoja, missä tommosia niin kun laajamittaisia tulipaloja tapahtuu, niin kyllähän se niin kun inhimillisen kärsimyksen määrä ja tuho, mitä siitä syntyy, niin on aika sillain veret seisauttavaa niille ihmisille ja eläimille, jotka sitten sen kokevat tai joihin se niinku koskettaa. Kysymys teille. Oletteko miettinyt talousromahdusta ja muutenkin ympäristökatastrofia, että mitä se voisi olla ja miten te selviätte siitä?
pelottaako tulevaisuus? Mä oletan, että mä en selviä. Mutta siis se tulee pikkuhiljaa ja sitten se tulee yhtäkkiä. Mulla on aika lailla samat mietteet siitä. En usko, että selviän, enkä pidä sitä mitenkään myöskään sillä ensisijaisena, että selviän. Et se on tietysti helppo stoalaisesti todeta tässä, kun kaikki on chillisti ja on urheilujuomaa repussa, mutta niinku, sitten kyllähän se niinku selviytymisvietti on se, mikä ihmisiä niinku, sekä oikeastaan kaikkia motivoi niinku, sitten tilanteen ollessa tarpeeksi niinku kriittinen. Mutta kun en nyt lähtökohtaisesti sillain pidä ihmisiä mitenkään itseisarvoisesti arvokkaampina kuin muita eliölajeja, niin onhan se nyt hitonmoinen sääli, mutta se, että ei se ekologinen romahdus automaattisesti tuhoa koko ihmiskuntaa, eikä ihmisiä nyt sillain lähtökohtaisestikaan niin kuin sillä, että se on vähän tämmöistä niin kuin oman takapuolen haistelun tuomaa niin kuin semmoista ylemmyyden tuntoa, että tässä ollaan nyt jotenkin niin kuin jonkun äärimmäisen ylevän äärellä, niin kuin mitä tulee sivilisaatioon. Vaikka onhan se tosi ylevää ja niin kuin hienoa, että en mä sitä niin kuin ole mitenkään väheksymässä sen ainutkertaisuutta, että miten niin kuin makeeta on olla tietoinen olento ja niin kuin, mitä kaikkia niin kuin sivilisaatiohedelmiä sitä on saanut osakseen nautittavaksi sen heikentyneen luontosuhteen kustannuksella. Mutta kun se kaikki on kuitenkin sit lopulta sen mahdollistamaa tai siitä riippuvaista, niin ellei tässä nyt johonkin semmoiseen Minecraft-alkemiaan päädytä, että pystytään niinku hyödyntämään resursseja ihan niinku erityisillä tavoilla, niin en näe tälle oikein muuta vaihtoehtoa kuin se, että se niinku ylikulutus ja resurssien haaskaus, niin se tulee tavalla tai toisella päätepisteeseensä, joko hyvässä tai pahassa. Mulla on henkilökohtaisesti sellainen ajatus, tai mä en oikein tiedä, mä pyrin niin kuin näkemään asiat sellainen positiivisena, että mä haluan kai uskoa, että mä selviän, mutta sit mä jotenkin nojaan sen yhteisöön. Mä ajattelen, että jossain vaiheessa mennään siihen pisteeseen, että valtio ei varmaan pysty niin kuin takaamaan meille enää hyvinvointia ja meidän on muodostettava niin kuin pienempiä yhteisöjä yhdessä. Ja mä niin kuin toivon ja uskon, että se ehkä pitää mut hengissä. Mutta sitten mulla on ehkä se mikä mua tässä niin kuin eniten mietityttää tässä tulevassa romahduksessa, joka vaikuttaa nyt väistämättömältä, niin on se tilanne. Mä niin kuin eniten pelkään sitä hetkeä, kun joku mun läheinen kuolee vaikka väkivaltaisesti ja mä näen sen, että jos kuvitellaan, että kun tutkijat puhuu nykyään sellaisista keikahduspisteistä, että kun lämpötila vaikka keskilämpötila globaalisti ylittää 2 astetta, niin on tosi suuri riski, tai se riski tämän vuosisadan loppuun mennessä, että golfvirta tyrehtyy, niin on tosi paljon korkeampi. Ja sitten jos se tyrehtyy, niin keskimääräisesti Suomessa lämpötila laskisi noin 20 astetta, joka sitten tarkoittaisi sitä, että ihmisiä lähtisi varmaan pois täältä ja muuta, niin ton ajatuksen taustalla mä oon niin kuin nähnyt sellaisen dystopian, että okei, että nyt etelästä ja päivän tasalaja-alueelta ja köyhistä maista niin ihmisiä tulee Eurooppaan, niin kohta pohjoisestakin ihmisiä tulee niin kuin Keski-Eurooppaan ja sitten me ollaan jossain pienessä kasassa ihan valtava iso osa niin kuin ihmiskunnasta ja sitten se tarkoittaa väkivaltaa ja kuolemaa ja mitä kaikkia. Niin mä jotenkin pelkään niin kuin sitä tilannetta, että mä oon siellä Saksassa ja sitten joku vaikka niin kuin väkivaltaisesti hakkaa jonkun mun läheisen. Tai ehkä mä pelkään sitä niin kuin
hetkeä ennen kuolemaa. Ne on ne, mitä mä pelkään. Mutta muuten mä niin kuin jotenkin mä niin kuin olen valmistautunut siihen jotenkin henkisesti, tai nyt jo jotenkin ajattelen niin, että nyt jo kannattaa henkisesti niin kuin valmistautua siihen, että niitä pienyhteisöjä tullaan tarvitsemaan. Joo, se on ihan totta. Sä pelkäät, kun miettii, että kun resurssisodat oikeasti alkaa, niin se tulee olemaan ihan hauskaa, ei jossain oikein sana, mutta se tulee olemaan kaameeta. Kun miettii, miten tapettiin Yljöstöstä silloin, kun te olitte pieniä, tai mä en tiedä kuinka vanha sä oot, mutta joo, niin miettikää sitten, kun vedestä tapellaan. Se on jo hauskaa. Mutta Kyllähän siitä nyt jo tapellaan jossain määrin, mutta että mihin pisteeseen se menee, niin se on tietysti. Niin, se on kun mä olin lapsi, niin jonkinlainen tietoisuus tästä niin kuin asiasta oli jo. Mä katsoin jotain semmoista animaatiota, missä nimenomaan pohdittiin sitä, että mitä tapahtuu, kun vedestä aletaan taistelemaan, ja se niin kuin iskostettiin mulle sillä jo niin kuin alle 10-vuotiaana päähän, niin semmoinen tietynlainen niin kuin ahdistus veden kulutuksesta on niin kuin ollut kyllä tietoisuudessa pitkään. Ja ylipäätänsä sitä kautta tommoset niin kuin apokalyptiset ajatukset. Mutta nykyään se niin kuin suhde siihen on ehkä vähän niin kuin rauhallisempi, vaikka se niin kuin asian tai niin kuin ylipäätänsä tommosen yhteiskunnallisen ja väkivaltaisen eskalaation riski ei ole poistunut mihinkään. Niin se vaan semmosessa niin kuin pelko- ja jännittyneisyystilassa eläminen on käynyt niin uuvuttavaksi, että sen sillain niin kuin pyrkii suht nihilistisesti hyväksymään. Mutta se on ihan eri asia niin kuin älyllisesti pureskella tommosia asioita, kun sitten taas niin kuin olla niissä. Mutta jos tarkastelee niin kuin ihmiskunnan historiaa, niin tää on sillä poikkeuksellinen aika noin niin kuin rikkaissa valtioissa, että ihmiset on niin kuin voinut elää verrattain turvassa niin kuin systeemiseltä väkivallalta ja yhteiskunnalliselta kuohunnalta siinä mittakaavassa, mitä se on vaikka niin kuin ollut aikana ennen valtioita ja valtioiden, niin kuin kansallisvaltioiden synnyn aikana. Että tämähän on aika pieni tämmöinen niin sanottu rauhan tasku, missä me eletään. Vaikka se on sitten niin kuin tilastotieteellinen kysymys, että kuinka me voidaan suhteuttaa sitä, että kuinka paljon inhimillistä kärsimystä näkee. Mutta jos vaikka tarkastelee sitä, että miten niin kuin yhteiskunnallinen käytös on ollut paljon väkivaltaisempaa niin kuin vaikka 1900-luvun alussa ja siitä niin kuin monta sataa vuotta taaksepäin. Että se on taas yhteiskunnallisten instituutioiden ja myös sen niin kuin yhteisön pienuudesta kiinni, että kuinka jotenkin niin kuin minkälainen sen suhde on väkivaltaa ja kuinka turvassa sen yhteisön jäsenet on. Et esimerkiksi en ole ihan varma mikä alue se on, mutta Pakistanin ja Afganistanin liepeillä on ollut tämmöinen sola, missä ihmiset elivät verrattain rauhassa verrattain pitkään sen takia, että se on niinku vuoristojen jakama alue, jonne ei sillain ole niinku kauheammin eksynyt porukkaa. Mutta sitten kaikki tämmöinen niinku imperiumien muodostuminen yleensä ajaa sitten niinku valtavaa mobilisaatioa, ja sitähän tämä niinku resurssisotakin niinku isossa kuvassa on, että imperiumit, jotka ei välttämättä tunnusta olevansa imperiumeja, mutta kuitenkin käyttäytyy imperiumien logiikalla, niin haluaa niinku taata sille omalle joukolleensa resurssien saatavuutta. Niinhän se on.
pakkaa olemaan. Että eletään niin kuin ihan elimaailmassa, kun ollaan yleensä eletty. Tapetaanko se? No anna olla, ei se pääsi. Onko teitä syönyt noin? Vähän, ei pahasti. Lahdessa söi. Siellä oli enemmän itikoita kuin täällä. Mä oon tässä pitkään jo kävellyt, mutta mä oon niinku itikoita vielä. Tää aika kerta, kun täällä on tullut itikoita vasta. Joo, mä en oo kauhean haluttua tavaraa hyönteisten niin kuin puolesta, paitsi Itä-Suomessa. Siellä hyttyset rakastaa mua. No ei ihme, että sä pidät kaikkia eläinlajeja sit samanarvoisina, kun ne ei hyökkää sun kimppuun. Mä tapasin tossa joku aika sitten Jehovan todistajia ja nämä niinku Jehovan todistajat sitten selitti mulle sitä niinku Jehovan todistajien kosmologiaa ja mä koitin niitä sitten tämmöisellä niinku sokraattisella metodilla vähän haastaa niinku niiden totutuista käsityksistä kysymällä, että niinku, et no okei, että mitäs käy kun kuollaan. Ja sitten niin ne selitti sen nuoret miehet omalla niin kuin ymmärryksellään, että mitä Jehovan todistajille käy kuollessa. Tai siis niin kuin, sikäli kun mä ymmärsin, niin kaikki pääsee johonkin tämmöiseen omanlaiseensa kosmiseen buffaan Jehovan todistajana. Tai olivat uskovaisia tai eivät, mutta sitten tietysti ne, ketkä niin kuin tekee eniten duunia sen eteen, niin ne pääsee sinne kaikista lähimmäs niin kuin tätä heidän jumalaansa. Ja sitten mä kysyin, että että mites noi lemmikit, että monet ihmiset rakastaa lemmikkejä, että eikö sitten hyvän Jehovan todistajan pitäisi saada lemmikitkin sinne kosmisen buffan ylimpään kerrokseen, ja ne oli sillä lailla, että no joo, et enpä tiedä, että kai ne sitten pääsee sinne, ja sitten mä olin, että no mites hyttyset, että niillähän nyt ei pitäisi olla mitään asiaa, kun kaikki vihaa hyttysiä, että en mä sitten niinku saanut siihen vastausta, mutta sillain onko tämä nyt Spinoza, joka ajattelee tällaisen jonkinlaisen ykseyden kautta niin kuin maailmaa, että kaikki on tavalla tai toisella jotenkin niin kuin, yhteydessä toisiinsa, niin kuin, tai sitten jotain yhteistä kosmista väliainetta, niin sitten jotenkin ton niin kuin Baruch Spinozan filosofian mukaan, niin mä luulen, että hyttyset on ihan yhtä pyhiä myös. Ja sitten on näitä tietysti niin kuin buddhalaisuuden ja onko se nyt jainalaisuuden kaltaisia niin kuin uskontoja missä kanssa, ja taolaisuus, missä jotenkin toi niin kuin ykseys ja kaiken vuorovaikutus on niin kuin vahvemmin sitten osa sitä semmoista niin kuin ihmisenkin psykologista mielenmaisemaa. Ja sillain pyritään olemaan jopa sallivia niin kuin kaikkia hyönteisiä ja eliöitä kohtaan. No se yksi lahko Intiassa, mikä pyyhkii koko ajan edestään kaiken. Jainalaiset just. Mä näytän teille jotain, mennään tonne. Katoin tuossa elokuvan viime viikolla mikä sen nimi oli, tämä Monkey Man. Eli siinä on loppukohtaus, missä kostaja tappaa kulttijohtajaa, jolla on semmoiset lipokkaat jalassa, missä on lukous kaikille hyönteisille, mitä se tappaa, kun se kävelee. Toi on muuten kaunista. Toi pitäisi ehkä itsekin ottaa omaa tarjottimeen mukaan. Ja. Se hakkaa sen semmoisilla pienillä veitsillä täyteen reikiä. Se on äärimmäisen hyvä elokuva, kannattaa katsoa. Tarkasteluun. Siis, että niissä kengissä, siinä on muuten muurahaisia, jos nyt halutaan ylläpitää monimuotoisuutta. Voisi melkein vähän yytsiäkin kameralla, kun tää on jotenkin itsellä aina niin maagista, että nää täällä kennoaivonsa turvin niin kuin, pystyy vaan työskentelemään. Mä tutustuin lenkkisaunassa tämmöiseen hyönteistieteilijään joku aika sitten, joka tekee mehiläispesiä ja sitten niin kuin, pyrkii tekemään sen ikään kuin sillain. Se sanoo, että kun hän sitten niin kuin hyönteistutkijaksi kouluttautui, niin on niin kuin 2 uramahdollisuutta. Toinen on hyönteisten tuhoaminen, eli niin kuin torjunta-aineiden kehittäminen, ja sitten on niin kuin hyönteisyhteisöjen hyvinvoinnin niin kuin, tai säilyvyyden ylläpitäminen. Ja hän koki sitten, että se on niin kuin eettisesti helpompaa olla niin kuin mehiläistarhaaja ja niin kuin pyrkiä jotenkin ylläpitämään sitä niin kuin yhteisön olemassaoloa ja hyvinvointia kuin sitten kehitellä vaikka hyönteismyrkkyjä. Tästä tuli tämmöisenä
sivuhuomiona mieleen tämä kemisti Alexander Shulgin, joka ennen kuin niinku tuli kuuluisaksi erilaisten niinku päihteiden ja tutkimuskemikaalien niinku syntetisoijana ja tämmöisenä renessanssimiehenä, niin se kehitteli biohajoavan hyönteismyrkyn, mistä se niinku ansaitsi kannuksiansa joskus 60-70-luvulla muistaakseni. Joku etanan tappomyrkky, mikä ei sitten ole ikään kuin haitaksi niille kasveille, joihin se suihkutetaan. Ja sekin on niinku kiintoisa jotenkin, kun jos nyt ajatellaan, että en nyt voi puhua ihmisten puolesta, mutta että tavallaan monelle varmaan on tärkeää elämän aikana se, että kokee, että niin kun on jotenkin ollut enemmän hyödyksi kuin haitaksi joko perheelleen tai kanssaihmisille tai maailmalle, niin sitten se jotenkin modernin maailman niin kuin, ja ehkä elämän ylipäätänsä se niin kuin haastavuus, että sitä niin kuin joutuu eettisesti arveluttaviin tilanteisiin niin kuin kehittelemään kenties niin kuin vaikka jonkun myrkyn, millä tapetaan joko eläimiä tai sitten ihmisiä, jotka toki on eläimiä myös, vaikka mä nyt tässä koko ajan puhun niistä erikseen. Ja sitten samanaikaisesti sitä voi kuitenkin niin kuin tavalla tai toisella niin olla valtavan suureksi hyödyksi niin kuin tieteen keinoin jollain toisella tavalla. Katoin tämmöisen elokuvan kanssa, Luciano Viscontin elokuvan Conversation Piece, jossa on tämmöinen jotenkin ihmiskunnasta vieraantunut aatelismies, jolle muuttaa naapuriin eloisia ja vittumaisia naapureita, niin sitten se jossain kohtaa avautuu siitä, että niin kuin, kun sekin on syntynyt tavallaan niin kuin iso osa elokuvista ja taiteesta 1900-luvun puolesvälissä, niin käsittelee sitä niin kuin toisen maailmansodan ja ensimmäisen maailmansodan traumaa, että miten niin kuin on aluksi oltu jotenkin tosi tiedeoptimistisia siitä, että kyllä tämä tiede nyt vie meidät kohti niin kuin uutta sivistystä, mutta sitten huomataan, että se tiede kuitenkin luo niin kuin myrkkykaasuja, millä kaasutetaan ihmisiä ja konekiväärejä, millä niin kuin sitten vaan lanataan tyyliin jonkun kylän kaikki pojat vuoron perään asemasodassa ja niin kuin atomipommi siihen vielä päälle, että miten niin kuin nyt muakin syö hyttynen. Hyvä tietää, että kelpaa. Tähän vaiheeseen pitää tehdä sellainen nosto, että musta tuntuu, että ydinase on ollut siinä mielessä hyvä keksintö, koska se ainakin toistaiseksi vaikuttaa pitävän niin kuin, isojen maiden sotahalut tai sellainen suoran sodan toisiaan vastaan, niin puhutaan sellaisesta pidäkkeestä. Et tuntuu, että ydinaseet on eräänlainen pidäke, jolla niin kuin valtiot uhkailevat toisiansa, että kellä on niin kuin parhaimmat järjestelmät ja eniten ydinaseita, mutta kukaan ei sit viiti käyttää sitä. Niin sellainen ajatus ydinaseista. Siinä voi olla perää. Mä nyt tällainen vasta-argumenttina heitän sen, että vaikka että tietyllä tapaa Pohjois-Korea on pyrkinyt niin kuin oman säilyvyytensä tämmöisenä niin kuin maanpäällisenä helvettinä, sikäli kun on uskominen uutisiin, jotka voi olla kyllä värittyneitä suuntaan ja toiseen. Mutta niin kuin, että tavallaan, jos ajatellaan sitä, että pohjois-korealaisen ihmisen elämään laatu ei ole välttämättä niin kuin oikein minkään mittarin mukaisesti kauhean häävi, niin sitten sen järjestelmän ja Kim-dynastian säilyvyyden kannalta se voi imea. Se on hauska näissä hyttysissä, että ne niinku vetää tappiin asti, mutta se on hyvin. Hei, arvostettavaa. Mä oon tavannut samankaltaisia ihmisiä kuin sinne, jotka antaa hyttysten nimeä itseään. Niin, en mä nyt sillä lailla mikään pyhimys ole, mutta en mä niinku No kyllä bunkkerikästin katsojien mielestä, niin kyllä sun osakkeet nousi. Ja oli miten oli, niin nyt siellä on joku toinen hyönteinen, mutta se on vähän vibe-kysymys, että antaako niitä olla. Mutta siis just se, että on
valtioita, jotka voi niin kuin sit käyttäytyä hyvin arveluttavasti muita valtioita kohtaan sen ansiosta, että niillä on ydinase. Että se takaa sen, että sieltä ei tule vieraan valtion miehitysjoukkoja koskaan sen rajan yli, koska ne tietää, että jos sieltä tulee, tai että jos vaikka Kimin dynastia on uhattuna, niin siinä tapauksessa on vaan parempi pistää niin kuin puolet maailmasta liekkeihin ja ydinlaskeumaan, kuin antaa sen niin kuin regiimin vaihtua. Ja sitten jos vaikka miettii, että Israelilla on ydinaseita, Pakistanilla on ydinaseita, Intialla on ydinaseita, Venäjällä on ydinaseita, Iranilla on arvatenkin ydinaseita, niin ne valtiot, joilla niitä ydinaseita on, niin ne ei ole kyllä mitään ihan hirveän smootteja paikkoja niin kuin niiden kansalaisille. Ja sitten niiden niin kuin ulkopolitiikkakin on myös vähän arveluttavaa, niin en mä tiedä, että jos kaikilla valtioilla nyt olisi sit ydinaseet, että saataisiko me sodat loppumaan, niin kuin, koska kuitenkin se sit ydinaseiden tai ydinvarustelun kasvu, mikä nyt vaikka kun on tämä Venäjä ja Yhdysvaltojen välinen, niin kuin, onko se nyt START-sopimus, jonka ideana oli ydinaseiden väheneminen, niin siitä ollaan taas luovuttu, niin se vaan, että tällainen, niin kuin, jos ajattelee tätä niin kuin entropia, siis niin kuin kaaoksen lisääntymislakia, että periaatteessa sillä, että mitään ei tapahdu, niin epäjärjestys lisääntyy. Tai niin jos ajatellaan niin, että ydinaseiden annetaan vaan niin kuin niiden valmistaminen jatkuu ja niiden niin kuin loppusijoittaminen on äärimmäisen vaikeaa, niin että tuleeko se niin kuin sitten ydinkatastrofin riski vaan väistämättä jossakin kohtaa olemaan niin kuin väistämätön ongelma. Toi on hyvä pointti. Tokihan kyllähän niin kuin myös Ranskalla ja Yhdysvalloilla, jossa, no esimerkiksi Ranskalla, niin kyllähän siellä ihmisoikeudet on ihan suht hyvissä kantimissa, vaikka siellä on ydinaseita, mutta toi pointti on hyvä. Ja se oikeastaan johdottaa mut ajattelemaan sitä, että sitä tietynlaista ristiriitaa, että sotateollisuus tai puolustusmenot vastaan, tai tuntuu, että ainakin tällä hetkellä vaikka suomalaisessa yhteiskunnassa, niin puhutaan hirveän paljon turvallisuudesta ja siitä, että miten meidän pitää ylläpitää meidän puolustuskykyä ja sotilasmenot kasvaa, mutta samaan aikaan myös eriarvoisuus, taloudellinen ja sosiaalinen eriarvoisuus kasvaa ja nyt oikeastaan tämän hallituksen myötä niin vielä voimakkaammin, niin tämä on mulle itselle sellainen valtava ristiriita, koska mä ymmärrän, tai pidän sitä ihan järkevänä, että meillä on oma kansallinen puolustus, mutta se, että miten paljon siihen syynätään rahaa ja millä muilla tavoin sitä rahaa voisi käyttää, niin se synnyttää mussa suurta ristiriitaisuutta. Entä teissä? Se on vaikeaa. Kyllä se niin kuin mullakin niin kuin aiheuttaa sen, että ajattelee, että että kuinka kauan siinä menee oikeasti, että se kaikki tuhotaan, varsinkin jos NATO vastaa hyökkäämään, kun se tarkoittaa ydinsotaa, niin onko se sitten millään tasolla käyttökelpoista? Käytetäänkö sitä oikeasti mihinkään? Muualle kuin myydään johonkin Ukrainaan, että saadaan proksisotaa pidettyä yllä. Niin, hirveän vaikea sitä on niinku just sen takia arvioida, koska niinku sanotaan, että jos sotilasmenoja lisäämällä onnistutaan välttämään sotilaallinen konflikti, niin ihmisille se saattaa näyttäytyä niin, että hitto, että käytettiin muuten ihan julmetusti rahaa siihen, että niin kuin suojaudutaan sodalta, mitä ei koskaan tullut. Ja sitten se niin kuin väistämättä se raha on poissa muista yhteiskunnallisista palveluista ja siinä voi niin kuin yhteiskunta eriarvoistua ja kurjistua ja sitten niin kuin sitä kautta raaistua. Ja niin kuin, että onko siinä semmoinen juttu, että selviytyäkseen vieraalta valloittajalta niin täytyy muuttua sen kaltaiseksi.
Niin kuin, et jotain kulttuurisia erityispiirteitä tietysti pystytään säilyttämään, niin kuin vaikka oma kieli ja en mä tiedä, sauna ja jotain tämmöistä. Niin mutta sitä on hirveän vaikea niin kuin arvioida sillain niin kuin neutraalisti johtuen siitä, että meillä on kuitenkin tavallaan vain yksi todellisuus, joka niin kuin koko ajan etenee. Niin kuin vaikka ne tulkinnat siitä, että mitä tapahtuu, on erilaisia ja eri ihmisiä se koskettaa eri tavalla. Et jos nyt ajattelee vaikka niin kuin, Suomen tätä niin kuin, sotia Venäjää vastaan 40-luvulla ja 30-luvun lopussa, niin Mannerheimhan söi tänä aikana erittäin hyvin. Niin kuin, että tavallaan siis ei ole sillain, en väitä, etteikö se olisi myös niin kuin Mannerheimille ollut eräällä tavalla eksistentiaalinen uhka, koska se on kuitenkin sen sodan ja väkivallan uhan alla niin kuin muutkin, mutta niin kuin aatelisherrana ja tietyllä tapaa niin kuin menneen maailman edustajana, niin Mannerheim oli tottunut tietynlaiseen elintasoon ja nautti tietynlaisista niin kuin eduista, jota kukaan muu ei välttämättä päässyt sota-aikana kokemaan kuin vaan niin kuin erittäin pieni eliitti. Niin sitten taas just se, että kenelle se sota on helvettiä niin kuin, ja kuka sitä sitten niin kuin määrittää sitä suurta kertomusta sen jälkeen, että oliko tämä nyt hyvä juttu, niin kuin palatakseni tähän aseistumisesimerkkiin, että oliko se hieno juttu, että me säilytettiin itsenäisyytemme sillä, että meillä on nyt koko itäraja miinutettu, että sitä on hyvä spekuloida, mutta niin kuin pahoin pelkään, että se saattaa jäädä spekulaation tasolle niin kuin lopullisesti, että sitä niin kuin itsekin ikääntyessä niin huomaa ajattelevansa, että vitsi, tuolloin ennen vanhaa oli paljon helpompaa ja niin kuin, sit se taas tuntuu olevan hirveän yleisuniversaali juttu, ellei nyt sit ole elänyt vaikka semmosessa niin kuin, kuuntelin jonkun Yle Puheen jutun niin kuin elämästä Neuvostoliitossa, oli tämmöinen, oliko se Volina Popljakova niminen nainen, joka oli syntynyt Neuvostoliitossa ja koki sen niin kuin äärimmäisen ahdistavaksi kasvuympäristöksi. Sitten kun Neuvostoliitto romahti, niin se oli niin kuin hänelle sillain niin kuin tietynlainen tilaisuus puhjeta kukkaa ihmisenä ja päästä pois siitä niin kuin tasapäisyydestä. Mutta sitten taas niille ihmisille, jotka oli kasvaneet siihen neuvostojärjestelmään sisään ja ikään kuin, tavallaan olleet sen edunsaajia, mutta joiden sitten vaikka eläkerahat katoaa kokonaan sen niin kuin, Neuvostoliiton romahduksen myötä ja sitten ne joutuu niin kuin, uuteen tämmöiseen niin kuin vapaan markkinatalouden logiikkaan ja niin kuin sit ylipäätänsä tämmöistä niin kuin rikollista mafiavaltiomeininkiä harjoittavaa Venäjään, niin todennäköisesti niiden kokemus on ollut se, että ennen oli asiat paremmin ja niin kuin se on ihan ymmärrettävää, niin just tietyllä tapaa tuo niin kuin ihmiskokemusten moninaisuus siitä ajasta, että oliko se hyvää aikaa vai pahaa aikaa, tekee niin kuin ylipäätänsä siitä vaikeaa. Niin mutta itse ehkä ajattelen tällainen, kun mun isovanhemmat on olleet näitä niin kuin ei nyt sotaorpoja, mutta niin kuin evakkolapsia, niin he aika usein korostavat sitä, niin kuin, että miten hienoa on ollut se, että ne on niin kuin suurimman osan elämästään saaneet nauttia sitä niin kuin turvallisuuden tunnetta. Niin kuin, ei sillä, etteikö niin kuin varmasti olisi ollut erinäisiä pelkoja niin kuin sotilaallisen eskalaatio ja muun kautta, mutta että he ovat olleet onnekkaita tavallaan, että ne on ollut tarpeeksi nuoria, että ne on pystyneet lapsina niin kuin selviytymään siitä niin kuin sodan kauhuista niin kuin ilman, että se on vienyt heidän niin kuin tavallaan uskoaan ihmisyyteen tai elämään. Niin sikäli tavallaan joo, että itse sitä on elänyt siinä taskussa, että ei ole ollut niin kuin akuuttia sotilaallista kriisiä, mutta sitten se niin kuin pelko kuitenkin kytee siellä taustalla. Ja mä luulen, että se jotenkin kiteytyy siihen, että ihminen pääasin niin kuin kammoaa riskejä aina enemmän kuin sitä niin kuin potentiaalista hyötyä ja hyvää
tai sitten se on niin kuin vahvasti siitä jotenkin niin kuin kasvatuksesta ja omasta niin kuin semmoisesta niin kuin psyykkisestä vastustuskyvystä kiinni, että minkälaisen kasvatuksen saa tai niin kuin, että millainen nyt on vaan luonteeltaan. Niin, että voisi ehkä ajatella, että kansallisvaltiot, millaisia ne tänä päivänä on, niin on ehkä ihan hyväksyttävää ja ymmärrettävää, että on puolustusmenoja, jotka ikään kuin takaa valtion sisälle rauhan. Ja jotkut sanoo, että militarismi mahdollistaa pasifismin. Niin siinä on silleen vinha perä. Niin se on tavallaan niinku, mä itse koitan vältellä semmoista niinku niinku jotenkin kaksijakoista tai niin sanottua mustavalkoista ajattelua, että tämä on joko hyvä tai huono asia. Että se voi olla molempia. Niinku, et sanotaan, että jos meidän yhteiskunnasta ei tule niinku semmoinen Pohjois-Korea-tyylinen, niinku, että jos se tavallaan vaihto niihin sotilasmenoihin niinku sitten takaa tietyt vapaudet tai tietynlaisen ihmisarvoisen elämän, niin hyvä niin, mutta sitten taas jos se muuttuu vaikka äärimmäisen totalitaariseksi se yhteiskunta semmoisesti tukahduttaa inhimillisen ilmaisun, luovuuden, niin kuin ne asiat, mitä tietyllä tapaa nyt pidetään vaikka niin kuin länsimaissa arvokkaina, niin ehkä se ei sitten ole vörtti. Mutta sekin on tavallaan, että jos kaikki kuitenkin kiteytyy siihen selviytymiseen, että pysytäänkö me hengissä, onko ruokaa, onko suojaa, Maslown tarvehierarkia taitaa olla se, niin kuin, että tietyt perustarpeet pitää ensin tyydyttää ennen kuin voi alkaa miettimään jotain taiteiden tekoa tai semmoista niin kuin jotenkin niin kuin monimutkaisempaa kulttuurista ilmaisua. Niin sitten taas tästä evoluution sokeasta prosessista puheen ollen, niin kenties totalitarismi on ainut tapa säilyttää ihmisyys. En mä niin kuin itse usko siihen enkä niin kuin toivo sitä, mutta se on semmoinen niin kuin ajatus, mikä pyörähtää mieleen, että jos kaikki kuitenkin, niin kuin, tai että ihminen on äärimmäisen mukautuva, että jos nyt tavallaan sitten tommoset niin kuin hallinnot, mitkä käytännössä niin kuin epää kansalaisiltansa itseilmaisun viimeiseen asti ja niin kuin tarjoaa niille vaan välillisen selviytymiskeinon, mutta onnistuu niin kuin luomaan semmoisen kansallisen tai uskonnollisen tai filosofisen kertomuksen, jonka pohjalta ne uskoo, että tätä elämää on, tällaista elämää pitää olla, niin sitten se on niin kuin jonkinlaisessa kulttuurievoluutiossa onnistunut yhteiskunta onnistuessaan niin kuin asettamaan sen keskustelun rajat siihen, että nämä on nyt ne jutut, mitä ihmiset tarvii ja ihmiset hyväksyy sen, koska ne kasvatetaan siihen järjestelmään. Ja sitten se niin kuin ylläpitää itseään, että jos nyt mun määritelmän mukaan se on niin kuin elämän, oli se sitten niin kuin syöpä tai ihminen tai niin kuin puu, niin kuin se perimmäinen tarkoitus on jonkinlainen jatkuvuus. Kuinka kauan sä kuvittelet, että tommonen on mahdollista ylläpitää? Niin kuin suljettu järjestelmä. Joo. No historiallisesti vaikuttaa, että 200 vuotta on aikalaisen limitti. Et siinä mielessä niin kuin jotkut sanoo, että fasismi on esimerkiksi kuoleman kultti. Että se tietyllä tapaa, että se romantisoi niin paljon sitä konfliktia ja semmoista, jos nyt ei kaikkien sotaa kaikkia vastaan, niin tietyn ryhmän sotaa kaikkia vastaan, niin se ei mun mielestä vaikuta hirveän hedelmälliseltä tavalta niin kuin ylläpitää järjestelmää. Ja ylipäätänsä niin kuin sivilisaatiot, ihmisyhteisöt on niin sanottuja kompleksisia eli monimutkaisia järjestelmiä. Et ne on tosi alttiita kaikenlaiselle häiriölle, oli se sitten niinku luonnossa tai ajattelussa tapahtuvia muutoksia. Ja sitten vielä se, että tavallaan miten säilytetään niinku semmoinen, sikäli kun se yhteiskunta on hierarkkinen, että siellä on jotain johtajia, niin miten ne johtajat jotenkin säilyttäisi semmoisen arvomaailman, että ne ei jotenkin niinku vaivu äärimmäiseen hedonismiin ja menetä kokonaan sitä niin kuin käsitystä siitä, että mikä on niin kuin laajemman kansan tunto siitä. Miten he säilyttävät empatiakyvyn Niin. muita
ihmisiä kohtaan, oman perhepiirinsä ulkopuolelta. Niin, mä argumentoisin, että ei se empatiakyvyn säilyttäminen ole välttämätöntä, mutta semmoinen ymmärrys, että niinku pystyy vähän haistelemaan niitä niinku ajatusvirtauksia, mitä yhteiskunnassa on, että pystyy ylläpitämään sitä valtaansa. Et, niinku Pohjois-Korean tapauksessa nimenomaan se niinku ydinasepelote on se, mikä mahdollistaa sen niinku ulkoisen toiminnan, mutta sitten pitää niinku myös harjoittaa diplomatiaa ja sitten pitää niinku markkinataloudessa olla mukana. Pohjois-Korean tapauksessa vaikka tämä niinku kyberrikollisuus ja metamfetamiinin tuottaminen maailmanmarkkinoille on semmoisia asioita, mitkä niinku mahdollistaa jossain määrin sitä jatkuvuutta, mutta niinku kuitenkin se yhteiskunta koostuu niistä kansalaisista, niin se kansalaisten niinku ajattelun saneleminen on äärimmäisen tärkeää sille niinku hallinnon selviytymiselle. Esimerkiksi toi Syyrian Bashar al-Assadin, joka päätyi valtaan isänsä perillisenä. Niin siinä on esimerkki diktatuurista, joka kesti 2 sukupolvea, mikä on aika yleistä. Niin, Bashar al-Assadin dynastia, sikäli kun sitä voi siksi kutsua, niin tuotti jossakin kohtaa maailmaan tämmöistä amfetamiinia, markkinoilta poistettua amfetamiinia kuin Captagon, joka oli niin kuin tietyn amfetamiiniyhdisteen ja teofylliini, mikä on tämmöinen teessä oleva vaikuttava aine, niin niiden yhdistelmää ne kauppasi maailmanmarkkinoille ja niin kuin hallitsi sitä markkinaa ja sillä niin kuin rahoitti sisällissotaa näitä kapinallisia vastaan, jotka oli 2013 vai 2011 vuodesta saakka niin kuin, sotineet sitä hallintoa vastaan eri muodoin. Mutta se järjestelmä romahti. Mutta niinku, tavallaan just se, että se niinku kapitalismi ja tämmöiset niinku, ylipäätänsä kaupankäynti on eräänlainen edellytys niinku, nykyisellään sille yhteiskunnan säilyvyydelle. Että miten se saa sitten tuotua niitä hyödykkeitä muista maista, jotka pystyy tuottamaan. Niin sitten just Pohjois-Korean ja Syyrian tapauksessa niin tämmöinen anarkokapitalistinen ote siihen, että valtio tuottaa jotakin, mikä on tosiasiallisesti niin kuin kiellettyä, mutta millä on korkea kysyntä ja kova hinta, niin mahdollistaa sitten sen niin kuin hallinnon säilyvyyttä. Samalla tapaa niin kuin vaikka Putinin Venäjä on niin kuin hyvissä väleissä tämän niin kuin venäläisen järjestäytyneen rikollisuuden kanssa. Ja sitä kautta niin kuin mahdollistaa semmoiset rahavirrat, joita ei tarvitse niin kuin verotukseen ollenkaan ottaa huomioon, mutta jotka kuitenkin niin kuin tuottaa niin kuin tavallaan yhteiskunnan sallittujen sääntöjen ulkopuolelta semmoisia hyödykkeitä, niin kuin vaikka ihmiskauppa, huumekauppa, niin kuin erilaiset petokset. Niin kuin, kun se niin kuin kansantalouden ikään kuin, yksi tämmöinen ylistetty markkeri on se niin kuin kasvava varallisuus, niin se luo tommosia lieveilmiöitä sitten näiden niin kuin valtioiden säilyvyyden kannalta. Ainoa asia, mikä kasvaa aikuisesti, on syöpä. Kenties joo. Onhan siis tuntuu, että on joku tämmöinen boom bust on vissiin tämä niinku sykli, mistä puhutaan, että on kukoistus ja sitten on romahduskausi. Ja se niinku näkyy vaikka luonnossa hyvin selkeästi niinku tässä vuoden aikojen liikkeessä ainakin Suomessa, että nyt me ollaan kukoistuskauden äärellä ja syksyllä se niinku rappio alkaa, mutta toistaiseksi se sykli ainakin niinku toimii. Tiedättekö, mistä tunnistaa vanhan puun? Siitä, että se on vähän paksu. Ei välttämättä, yleensä joo, mutta esimerkiksi tässä männyssä, niin tämä kuori on tällaista isoa, paksua, tällaista, nämä on tää on tosi erottelevaa tää niinku kaarna, sen tunnistaa siitä. Ja sitten kun mennään sinne korkealle puuhun, niin se puu alkaa haarottua niin, että jos te katsotte täällä on kaikki nämä koivut on tällaisia vanhoja koivuja, että se alkaa tuolta ylhäältä kasvaa, että se ei kasva enää selkeästi ylöspäin, vaan se vähän niin kuin on hidastunut se kasvu ja se vähän alkaa niin kuin haarottua eri suuntaan ja korkealla olevat oksat, niin
ne ei ole niinku suoria, vaan ne on tollasia kääntyileviä tietyllä tavalla. Mä luulen, että noi taitaa olla leppiä tuolla. Ja noi voi olla koivuja. Siis pieni eikö puu nää on. ole koivuja? Tässä näin. Tämä on... Ei kun anteeksi, mänty. Anteeksi, mänty. Niin. Näistä männyistä puhuin. Niitä tarkoitin. Mä mietin kanssa, että ei tässä koivuja Mä paljon aina ole. sekoitan puheissa koivun ja männyn. Eikö noi ole koivuja? Valkoinen kuori ja kirkkaan vihreät lehdet. Tuo vai? No, toi on, joo, toi. Mikä? Joo, toi tuolla on haapako se on vai? Niin. Se on haapa, joo. Tää on koivu. Se on koivu. Okei. No joo, no mun on turha päteä sitten näistä. Joo. Ne on sen tunnee tuosta, niin on toiset pyöreät lehdet ja sitten toi on vähän eri välinen. Mitä tapahtuu, mutta meni äänitarkkailu. Mä näen kyllä vieläkin, että ääni kuuluu ihan hyvin. No mut hei, vois lopetella, vai mitä mieltä? Tunti 30 sekuntia tehty. Sittenhän se on just oikein. Pistetään joku tämmönen boom-bust-syklin tyyppinen niin kuin hieno lopetus ennen kuin väistämätön rappio alkaa. Niin, sikäli kun tää tulee kesällä ulos, niin nauttikaa kesästä, jos tää tulee. Se tulee varmaan vielä tänään ulos, ehkä huomenna. Okei, no niin, siinä tapauksessa mistä ikinä nautittekaan, niin tehkää se sillä sydämellä. Joo. Kiitos kaikille. Kiitos teille. Palataan. Kiitos. Moro.